Okei, voimme aloittaa. Tervetuloa tähän turvallisuuden edistämisen sessioon. Mun pitää muistaa pitää mikki lähellä suuta kuulemaan, muuten te ette kuule mun ääntä, vaikka olemme niin lähellä. Olen Persefone Dupi, toimin erikoistutkijana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksikössä THL:ssä. Olen tämän session puheenjohtaja ja me olemme valmistaneet teille puolitoista tunnin pituudestaan sessio, jossa me yritämme kattaa sekä turvallisuuden että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteispinnat. Siksi meillä on tässä tänään edustajat sekä sosiaali- ja terveydenministeriöltä että sisäministeriöltä, ja aloitetaan siitä. Kerro vaan teille lyhyesti, että kysymyksiä emme ota session aikana vasta lopussa, kun on varattu puoli tuntia meidän keskustelulle, koska se ohjelma on aika tiukka. Kaikki materiaalit tulevat hytepäivän nettisivuun, eli teidän ei tarvitse jännitteitä, mistä mä saan jotakin kiinnostavaa, joka vilahtaa nopeasti näytössä. Teidän tuolilta olette löytäneet toivottavasti nämä kaatumis-itsearviointilomakkeita, joita te voitte täyttää, jos ehditte session aikana. Me palaamme asian myöhemmin. Me käytämme myös älypuhelimia jonkun aamun aikana tapahtuu, mutta tänään nyt tässä sessiossa me tutustumme toisen sovellukseen, suurin piirtein samankaltaisen. Me ohjaamme teitä sen käytössä silloin, kun on aikaa. Mitä muuta? Meillä on mukana myös meidän yhteistyökumppaneista järjestöjä, jotka estävät lyhyesti heidän työtä tapaturmien ehkäisyssä. Ja jos haluatte käyttää sosiaalista mediaa, muista, että on hytepäivä se hashtag. Ja aloitetaan neuvottelevasta virkamiestä Pirjo Lilsunte, joka puhuu sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmasta. Tervetuloa. Kiitos. Ei kuulu vai? Nyt kuuluu. Hyvä. Tosiaan mä oon Pirjo Lilsunde sosiaali- ja terveysministeriöstä ja tervetuloa munkin puolesta tähän turvallisuuden edistämisen session hytepäivässä. Hyvinvointi on turvallisuutta, turvallisuus on hyvinvointia. Kansalaisten turvallisuus ja myös turvallisuuden kokemus ovat suomalaisen demokratian ja hyvinvointiyhteiskunnan ydintä. Tämä on keskeinen kirjaus hallitusohjelman strategisessa kokonaisuudessa Turvallinen oikeusvaltio Suomi. Viime hallituskaudella valmisteltiin pitkän aikavälin linjauksia hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistämisestä vuoteen 2030 valtioneuvoston periaatepäätökseksi, mutta se työ ei ihan ehtinyt valmistua, kun hallitus erosi. Ja sen työn jatkamiselle on nyt uusi hallitus näyttänyt ihan äskettäin vihreää valoa, eli se työ tulee jatkumaan. Meidän tavoitteena on ollut ja on liittää turvallisuuden edistäminen tiiviimmin hytetyöhön. Ja toivottavasti tällä hallituskaudella se TUH saadaan liitettyä siihen HYTEn jatkoksi HYTE-TUH-työksi. Turvallisuuden edistämistä tulee tehdä laaja-alaisesti. Sillä on pitkälti yhteistä pintaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, osallisuuden lisäämisen, eriarvoisuuden vähentämisen, päihdehaittojen ehkäisyn, liikunnan lisäämisen ja niin edelleen kanssa. Se on resilienssin vahvistamista, mielenterveyden ylläpitoa ja parantamista. Se on lapsuuden haitallisten kokemusten ehkäisemistä. Se on ihmisoikeuksien kunnioittamista, väkivallattomuutta. Se on turvallisten ympäristöjen luomista. Se on koulutusta ja työtä. Tapaturmien ja onnettomuuksien ehkäisy on keskeinen osa turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistämistä. Vammautumiset tapaturmissa voivat jättää pitkät jäljet heikentäen toiminta- ja työkykyä. STM:n alaisuudessa toimii koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn poikkihallinnollinen koordinaatioryhmä.
Se laati tavoiteohjelman vuosille 2014-2020 ja nyt on aloitettu uuden toimintaohjelman valmistelu laatimalla ikäryhmittäiset suunnitelmat, jolloin on pyritty pureutumaan entistä syvemmälle. Lasten ikäryhmän suunnitelma valmistui 1,5 vuotta sitten. Parhaillaan on työn alla